Mä sain yhteistyötarjouksen Hollannista ja he kysyivät sitten, että haluaisinko mä kokeilla tällaisia Refectosil-merkkisiä niin kuin ripsien ja kulmien värjäysväriä. Ja tää on siis Refectosil Sensitive. Ja mä oon nyt laittanut näitä jo. Mä laitan kohta sitten videon pyörimään. Mä näytän kuinka mä näitä laitoin. Mutta täältä tuli siis, mä näytän tän pakkauksen, mikä täältä tuli. Tällainen. Täällä oli 4 eri väriä ja sitten tuo kehiteaine ja sitten vielä tuo aine, millä saa pyyhkiä, jos menee vähän huti, niin sitten lähtee ne värjäytymät. Eli täällä tuli tosiaan 4 väriä ja mä valitsin tän medium brownin kulmakarvoihin. Ja mulla ei ole nyt kulmissa mitään muuta kuin tätä, että tää oli kyllä aivan uskomattoman hyvä. Ja sitten ripsiin laitoin, täällä oli ihan musta black, niin sitä laitoin sitten ripsiin. Ja nyt mä laitoin kyllä ripsaria, että tää ei ollut ihan tarpeeksi mun ripsille, että se ei riitä, että ne on mustat. Mä haluan myöskin, että ne on niinku kaarevat ja vähän myöskin pituutta ja tuuheutta saa ripsarilla. Että alaripsiin tää olisi varmaan hyvä. Mä laitoin nyt vaan yläripset, koska mä tein itselle, niin se on vähän hankalaa sitten tehdä itselle. Ja täällä on tosiaan vielä nämä, mä laitan nämä värijärjestykseen. Eli täällä oli ihan light brown, sitten keskiruskea, tummanruskea ja musta. Sitten täällä tuli mukana vielä tällaiset silicon pads alustat, niin kun että saa silmän alle laittaa ja sitten värjätä ripset siinä päällä, jos niin kun väriä asiakkaille. Mutta mä itselle laitoin, niin mä laitoin vaan näin niin kun normaalisti sen värin. Ja tosiaan ensin laitettiin tuo väriaine ja se sai olla ihan 2 minuuttia ja sitten se pyyhittiin pois ja sitten laitettiin tämä kehiteaine siihen päälle ja tämä sai olla minuutin. Eli tämä on niinku super nopea ja mä tein sitten niinku yhtä aikaa kulmat ja ripset, että mä ensin laitoin, tai mä tein ensin toiseen silmään, että näette sen eron. Eli mä laitoin ensin kulmat ja sitten ripsiin, koska kulmiin mä ne saa olla jotenkin, ei haittaa vaikka menee sitten sen minuutin ylikin, että ripset on niin herkät tai silmät on herkät, että siellä mä sitten annoin olla vaan just tasan sen minuutin, että siinä tuli kyllä ihan tarpeeksi sitä mustaa väriä sitten. Ja alaripset mä meinaan vielä laittaa, että mä en tykkää oikein laittaa ripsaria alaripsiin, että siihen tää on varmaan niin kuin tosi hyvä. Mutta mä laitan nyt sen videon pyörimään, niin näette sitten kuinka tää, niin kun, mistä lähdettiin ja missä ollaan nytten. Jokut pystyy käyttämään tätä niin, että ei tarvii ollenkaan sitä ripsaria, mutta mä sitten laitoin sitä, koska musta tuntui, että mä tarvin sitä. Tätä Refectosilia saa ihan niin kuin kuluttajat ihan perusmarketeista, eli kantsi etsiä. Se on varmaan vähän erinäköinen
Nämä on ammattilaiskäyttöön, mutta siis tämä sama teksti siinä lukee, että kannattaa katsoa, koska tälle luvataan jopa 6 viikkoa niin kuin tätä värin kestoaikaa, kun mitä taas mä oon käyttänyt jotain hennoja ja mitä muuta saa ihan niin kuin kuluttajakaupasta, niin ne pysyy hyvä jos viikon vähän toista, jos hyvin sattuu ja plus, että niitä pitää odotella tosi kauan, niin tää on kyllä, tässä on huikea pysyvyys luvattu. Ja refetsosilja voi pyytää sitten, aina kun menee kampaajalle, niin Suomessakin useat kampaajat käyttää tätä merkkiä. Ja tämä maksaa 15-30 euroa sitten kampaajalla, kun ottaa sen värin ripsiin ja kulmiin. Se vähän vaihtelee varmaan, mä en tiedä pääkaupunkiseudun hintoja, mutta täällä päin ainakin ihan 15 euroa on sellainen normiveloitus. Ja mä näytän vielä, täältä tuli tällainen värikartta, eli täällä on sitten niin kuin kyllä värivaihtoehtoja, että varmasti kaikkien tarpeisiin löytyy sopivat. Mulle tää testaus tuli oikein sopivaan hetkeen, koska mä oon lähdössä festivaaleille, niin siellähän ei sitten tuu niin meikattua välttämättä, että on kiva, että on sitten edes kulmat päässä niin kuin valmiina, että ei ole aivan kuolleen näköinen sitten. Että on jotain väriä sitten valmiina ripsis, vaikka ei pysty tai ehdi tai ei välitäkään meikata, niin on sitten kuitenkin niin kuin huolitellun näköinen. Ja kiitos vielä Refectosilille, että sain kokeilla tuotettanne ja tykkäsin todellakin ja tulen käyttämään. Ja tästä riittää väriskaalaa nyt sitten ainakin oman lähipiirin tarpeisiin varmasti, että laitan tästä hyvän kiertämään ja pärjäilen sitten ihmisillekin ainakin kulmia. Ja ripset on mulla itselläkin vähän sellainen, että kun mulla on niin kuin allergiaa ja sitten mä oon käynyt siellä laserleikkauksessa, siitä nyt on toki jo vissiin 2 vuotta, mutta oon sen jälkeen ollut niin kuin tosi tarkkana silmien kanssa, että tää oli tosiaan sensitiiv, että tarpeeksi niin kuin hellävarainen ja tosi helppo ja nopea laittaa, että minä äiti-ihmisenä tykkään tosi paljon. Ja kiitos kun katsoitte videon ja nähdään taas seuraavassa videossa, mikä ikinä se onkaan. Heippa!